kuulumiset siitä Aostasta. Me olemme siinä Mäkettel purilentämässä siitä taista teisi purilennukkeita on meidän yläpuolella. Me saimme tömpamisen kaiken viimeisena ja sellaista me olemme siinä vielä niin matalalla. Sinne Toblerone, sellainen mäki, missä paistaa kuin Tobleroneeseen selliselle olemme siinä ronimassa nyt selle lennukkikaan. Siinä on sellainen varjometer siinä lennukkissa alatti, kun siinä on sellainen positiivinen hääl, niin siis lennuk töysee ylöspuolelle ja kun jo sellainen melankolinen naku praeku on, niin se siis vajumme alaspuolelle. Meillä on nyt korkus, missä siinä on minkin 1 kilometer 800 metrit nente. Siinä on ees yksi purilennuk paistapista. Ja siinä on ne körkeimmät maat on minkin 3,5 kilometrit. Alapuolella on Aosta Ork, Aosto ja Aosta Linn. Voi kylää, siellä on minkin 35 000 elanikkoa. Suuret tehaset ja siellä on paistaa maantumisrata. Onkaan olemassa joki, kiirteet, maanteet ja rautteet, missä läpi sellaista orusta. Kamera vaattaa nyt siinä Franssusmaan puoleen. Siellä on Mont Blanc. Se on yksi näistä kaikista korkeimmattista tipputtajista siinä. Lounaapuolella, mä en tiedä missä ne mäketten nimet on. Siellä on tilaa se slalom-mäkika olemassa. Siellä kuskilla paistaa se lippu viip sinne ylös mäelle. Sieltä tuli haastehelikopter puoli tuntia takaisin, et kieki oli vis minki avarii teinut. Me pöörtymme jälleen takaisin. Nyt paistaa pöörtymme St. Bernhardi mäepuole. Se on se, kun on ne koirat, se brändi tynni kailas. Se on, siitä me lähdemme siis sinne Sveitsi puolelle. Se yksi oru vielä siitä, kun lähde, niin on menemässä Matterhorni puolelle. Missä mä nyt vielä öiltäväiksin? Saimme selle lajaa, kun mä olen sitä filminut, siinä on nyt minkin 100 metrit juurteempälle. Se Aosta kylä on päris ajaloollinen kylä. Siellä on juu Rooma-ajaloos, niin ehitti mistä kaiken tähtsamon on Augustinuse Kaar. Se on sellainen, kun Napoleonilla tehtiin siellä Pariisissa väiksemet. Se paistaa, että suurilla juhattajilla tehdäänkö alatti siinä Italiassa minkit kaaret. Voi niin, se on Franssusmaalta oli se Napoleon. Yksi köik sellist nyt sellellä. Tervittusi, ei mitäkin muuta. Me jatkamme siitä ronimista.